siitä toimii. Tää on kaikissa varmaan tärkein tämmönen juttu. Elytra PvP. Kaksi lensi ylikään pesän minä sekä hän, jonka häkistänsä ulos pelasin. Oli siivet vielä maassa, mutta näin sen elävän, kun sen sivupeilin sulat selasin. Oltiin Bonnie ja Clyde sekä Jekyll ja Hyde, ja me rehvasteltiin mitä vähän rahvasteltiin. Oltiin itsenäisiä, oltiin toisissakin, ja me natojamme tutkittiin ja kosketeltiin. Siinä kesä meni kolisten ja rakastuttiin, sitten löit se lukkosi kiinni. Kävin klubeissa ja sinua mä hain, oli toksaltani puhallettu pyy. Oli kesä ihan liki, mutta lunta. Nyt mä näytän miten menee ilman niinku Elytraa ja PvP. Niin. No. Tässä ei tyyppi, eli hakaa takaisin. Kyllä menee hyvin kritiikki. Katsotaan hän ihan kuoli ihan just. Se kuoli. Sattuu aika helppo. No niin, nyt te näette, että miten nämä PvP-jutut toimii. Eli kaikki on aika hyvin. Niin kannattaa nyt ostaa tää monoton kemppi yhden aikaa. Se on vielä edullinen ja hyvä. Näetän monotonin tän sivun, mistä voi ostaa